Mulla on kalakeitot kiehumassa nyt. Tai ne vielä kiehun. Mä jätin ne jäiset kalakeittoainekset sinne veteen, mikä on kutosella nyt tuolla kattilassa. Ja sit mä etin sinne sulatejuustoon, mutta eihän se klöntti on nyt siinä niiden ainesten päällä. Mut kai kun tää vlogi on kuvattu, niin ne saa sulatettua ne jäiset kimpaleet ja sitten sen sulatejuuston sinne veden sekaan, niin tulee kalakeittoa. Ja mä tein tällä viikolla tai eilen semmoisen tempauksen, että kun mä saan 40 maanantaisin, niin mä käytin vaan 10 siitä. Säästin 30 jalkatuuletinta varten. Mä menen sen torstaina hakemaan, kun mulla on torstaina taas nyt jatkuu kesän jälkeen noin tukitapaamiset. Niin saa torstaina autokyydin sitten. Mä menen Honkkarista hakemaan. Mä toivon, että ne sitä mallia on vielä jäljellä siellä, kun mä katsoin verkkokaupasta, että saatavuus on. Pitäisi olla. Maanantaina ainakin oli sitä vielä, mutta toivottavasti on torstainakin, niin saa sit jalkatuulettimen. Mulla oli jalkatuuletin tossa jokunen vuosi takaperin. Mä hain sen joskus 6-7 vuotta sitten, mutta tai joku 8 tai ehkä 8 vuotta sitten, mutta se ei ole moneen vuoteen toiminut ja mä oon heittänyt sen jo menee. Niin nyt mä hain sit uuden, että jos tulee, nythän on 5 kelit, ettei tällaisella kelillä varmaan tarvii tuuletinta, mutta jos on sitten valmiiksi ostettu, että jos tulee vielä semmoset läkähdyttävät helteet, niin on sitten tuuletin, niin se vähän jeesaa kuitenkin, että on niinku virtaava, tommonen virtaava ilmavirta, niin se vähän jeesaa siihen hien valumiseen. Tai jos on semmonen läkähdyttävän kuuma, niin mä kyllä tykkään kuumasta, mut tai kuumista keleistä ennemmin kuin tämmöisistä viileistä keleistä, mut en mä kumminkaan tykkää läkähtyä, ja sit se ei oo kiva. Mieluummin viileessä mä nukun öisinkin, et en ihan tota hikivaluen haluais nukkua. Nytten no, milloin mä tein sen videon, että pitää vähentää tuota ruoan tilaamista, niin en oo sen jälkeen tilannut kertaakaan ruokaa. Kai sit jo viikko on kulunut, että yksi päivä silloin meinas, tai oli mielessä se, että tilais, mut en kuitenkaan tilannut, että sain mentyä sinne kauppaan, ja nyt mä tein semmosen. Mä tein sittenkin, kun mä ajattelin, että mulla ei varmaan ole varaa leikata viikkorahoista yhtään enempää. Mut mä laskin, että jos mä leikkaan 5 € maanantain rahoista, niin mulla jää silloin 8,5 € tai vähintään 8,5 € päivälle. Jos mä ostan 2 toppaa tupakkaa, niin jää se 8,5 € päivälle, mikä riittää jo periaatteessa vaikka ravintola tai yhtenä päivänä johonkin ravintolassa syömiseen.
Tai matkakortin lataamiseen tai johonkin tommoseen. Ja sitten jää vielä saman verran melkein, tai joku 8 € jää vielä seuraavalle päivälle. Et sillä kyllä pitäisi jo saada kokattua jotain sillä rahalla. Ja mä oon nyt yrittänyt alkaa tekemään vähän enemmän itse ruokaa taas. Mulla oli semmonen kausi tossa, että semmonen parin 3 kuukauden tai varmaan pidempääkin oli semmonen aika monta kuukautta, melkein koko kevät, talvi ja kevät oli semmoista, että mä söin vaan melkein valmis ruokia pelkästään. Oikeastaan se oli jo silloin tuolla jouluna, kun se hammaslääkärin jälkeen, kun mulle tai se lähti jo siitä viime syksystä, kun mulle tai viime kesästä melkein, kun mulle sanottiin hammaslääkärissä, että mun pitää syödä pehmeätä ruokaa, niin mä rupesin syömään niitä valmiskeittoja, mitä kaupassa on. Ja se lähti siitä, että mä niinku ajauduin valmisruokalinjalle kokonaan ja tosi vähän laitoin itse ruokaa oikeastaan koko talvena ja tossa keväälläkin vielä, niin tai koko kevät meni melkein sillä, että korkeintaan jotain puolivalmiita ostin, että tyyli lämmityksen tein vaan itse tai jotain tommosta, että tai jotain pihvejä saatoin välillä paistaa, mutta aika vähäiset oli meikäläisen kokkaukset, mutta nyt on taas ihan tässä jonkun parin 3 viikon sisällä, niin mä oon ruvennut taas itse laittaa enemmän ruokaa ja toki pyrin ostamaan semmoista helppovalmisteista. Että en mä mikään kokkauksen suuri ystävä ole, mutta semmoista helppovalmisteista tai puolivalmista, niin kuin noi kalakeittoaineksetkin, niin sitä ei tarvi 10 minuuttia keittää noita aineksia, niin se keitto on valmis. Mutta sen mä satuin näkee ihan sattumalta, kun mä ajattelin, että no nyt mä voisin kokeilla taas pitkästä aikaa tähän kalakeittoon. Mä kävin jo hakee kaupan hyllystä ne keittojuurekset, kun niitä saa valmiina paketissa, niitä keittojuureksia. Et siinä on porkkanaa ja lanttua ja mitä kaikkea, purjoa ja vai onko se selleriä vai mitä se on. Semmosia, mitä voisit pilkkoa kuinka haluaa ja sitten lisää vaan tyyliä vaikka kerman ja sulatejuuston tai kerman tai sulatejuuston ja kalakuutiot. Niin mä niitä kalakuutioita etin sieltä pakastehyllystä, mä en löytänyt mitään kalakuutioita, mutta sen sijaan mä löysin siinä kalakuutioita etsiessä kalakeittoainekset pakasteena, missä oli valmiina ne kaikki juurekset ja kalakuutiot ja kaikki mitä kalakeittorit vaatii, niin mä otin sit niitä 2 pussia ja nyt mulla oli toinen pussi jäänyt tosta viikonlopusta, niin mä laitan sen tänään ja ja tosiaan se juttu, mikä mulla jäi sanomatta, niin mä niinku ajauduin siitä vähän niinku tähän asiaan, että mä oon ruvennut laittaa enemmän itse ruokaa, niin
Nyt mä sitten lähetin edunvalvojalle sähköpostia, että mä yritän kiristää, että jos olisi mahdollista kiristää 5 eurolla viikkobudjettia, niin mä maanantain rahoista niin sitähän mä sanoin, että jos mä leikkaan 5 euroa, niin mulla jää 8,5 euroa päivä. Niin sen mä oon nyt tehnyt, että mä oon lähettänyt sähköposti edunvalvojalle, että 5 euroa saisi leikata vielä maanantain rahoista ja se raha saisi tulla sitten perjantaisin mun säästötilille. Elikkä mulla menisi 20 joka viikko säästöä, niin se tekee jo 1000, se tekee 260 lisää vuodessa verrattuna entiseen, niin se on 1040 vuodessa säästöön, mikä on tosi hyvä juttu. Mä oon tosi tyytyväinen nyt. Rupeen olemaan kohta tosi tyytyväinen. Voi olla, että voi olla, että mä vielä leikkaan ehkä perjantain rahoista 5 euroa jossain vaiheessa, mutta katsotaan nyt, miten tää rupeaa sujumaan tää elämä ilman näitä ruokatilauksia kotiin. Mulla on, tääkin on ollut semmoista kausittaista, että mulla on ollut ennenkin semmosia kausia elämässä, että mä oon hirveästi tilannut ruokaa kotiin, mutta sitten on taas pitkiä kausia mennyt, että en oo tilannut ollenkaan tai oon tilannut tyyliin vaan kerran kuussa tai jotain. Mut nyt keväällä ja alkukesästä niin tuli melkein joka viikko jotain tilattua. Mut nyt musta tuntuu, että mä menen kattoo, miss vaiheessa toi kalakeitto on, niin mä rupean sen jälkeen pääsee taas syömään ja takas RuneScapen ääreen. Mut tää vlogi oli tässä. Ei tullut ihan muumijakson mittaista, mutta tuli kuitenkin aika pitkä vlogi ja paljon oli asiaa, että ei ollut paljon hiljaisia hetkiä. Muuta kuin silloin, kun mä imen röökiin, mut tää oli tässä ja katellaan taas viimeistään viikonloppuna. Mulla on pieni yllätys sitten viikonlopuksi teille, että se selviää sitten viikonloppuna, mitä silloin tapahtuu, mut katotaan. Bye!